Terve! Tässä nyt vuoden viimeinen video. Koivikko. Ensharvennus. Ja mukana on Stiili, jolla nyt on, kuten monet tietää, niin tarkoitus ajaa loppuun ja katsoa ne tunnit. Ei ole vielä loppu tullut. Mutta tässä on nyt Huskun paraita sahoja, joita on tehty. Tää tuli raatona kahvipaketin hinnalla. Kovihan tämäkin on kokenut. Mä oon purukopasta lähtenyt. En tiedä mitä tällä on edellisessä elämässä tehty, mutta kiinni leikanneena tuli No nyt se toimii. Itse en oo semmonen kertakatu kulttuuriystävä niinkään. Jos se on vaan mahdollista järkevästi fiksata, niin kasaa vaan ja nautiskelee. No periaatteessa metsässä pärjäiset taas vaan pari tämmöstä. Kerran 2 tai 3 vuoteen haki sana uuden ja laskis menemään. Mutta siinä sitten puuttuu vähän se semmonen käy tylsäksi. Täytyy olla vähän tämmösiä erikoisia, tai no erikoisia laitteita, mutta että niillä on itellä on ainakin semmonen, että se käy tylsäksi, jos siinä ei oo semmoista mitään säväyttävää aina. Ja sit täytyy vaihella näitä välineitä aina välillä millä tekee. No katsotaan miten tää Husku laulaa. Ja sitten tämä. Joo, nyt ollaan täällä verstaalla. Niin. No, luulen, että tästä vähemmälläkin selviää. Mutta on nää niin hauskoja laitteita, että
Tai kun on vähän erilaisia ja eri kokoisia ja eri näköisiä. Tää nyt on kyllä aika lailla ruotsalaisvoittoinen tää hylly. Täällä nyt on tää yksi Saxmanni hyllyssä. Joo. Ja toisilla rescue-koirat, niin mulla on sitten nää rescue-saat. Joo, ihan kiva laite tuli siitäkin. Ja tuolla nyt on se ykköstykki. Vois sanoa, että 2172. Tää on näistä omaa mieleen kaikkein paras. Paras kyllä, että 3 samanlaista vehjettä yhdessä lämpökahvat. Mutta kyllä tää nyt on se, kyllä niinku se omaa mieleen kaikkein paras. 2017 tää mulle talvella tuli, niin sehän on ollut silloin 8 vuotta. Pikkuhiljaa vähän muuteltu. Joo. Sellainen hylly tässä. Vähän joutais siivota ja heitellä turhaa kamaa menee. Joo. Näillä uuteen vuoteen.